osallistu tähän informaatiotilaisuuteen, joka on aika merkittävä minunkin mielestäni. Nimittäin Rauman seurakunta on oikeastaan kirkkoneuvoston päätöksellä nyt järjestämässä tämmöistä näytelmää, joka on mahdollisimman ajankohtainen, vaikka se tietysti edustaa, jos sanoisimme, tuommoista ikuisuutta kaikkinensa, joka mies näytelmän moraliteettia. Mutta siinä on aineksia, jotka ovat todella ajankohtaisia, rikkaus ja mammona ja muut tämän tyyppiset asiat. Ja on erinomainen asia, että tämmöinen näytelmä nyt mahdollistuu tänne Raumalle ja erityisesti myöskin sillä tavalla, että se tulee tähän vitsiviikolle. Ja se nyt olisi, jos sanoisimme niin tällä tavalla, Rauman seurakunnan tuommoinen syventämispanos tähän vitsiviikkoon. Seurakunnalla on ollut vitsiviikon aikana myöskin omaa toimintaa näitä kirkkokonsertteja päivällä, mutta tämä nyt on sellainen selkeä ajatus syventää vitsiviikkoa myöskin tämmöisellä seurakunnallisella ja moraaliin liittyvällä ulottuvuudella. Minä en tästä näytelmästä sen enempää halua sanoa, koska tässä on nyt sillä tavoin asiantuntevaa joukkoa paikalla, että voin esitellä Harri Raittiin, joka on käsikirjoittaja ja oikeastaan sitten tehnyt tästä tämmöisen nykysuomennoksen yhdessä Jarkko Laineen kanssa. Ja olen iloisia, että Harri Raites on päässyt Turusta tänne tulemaan. Hänellä on kokemuksia myöskin tuosta Turun jokamiesnäytelmästä, joka siellä on esitetty, mutta jota nyt ensi kesänä siellä ei esitetty. Sitten Jarmo Koski on tietysti kaikille tuttu, ja Jarmo Kosken kanssa meillä on ollut jo pitkään, monia vuosia, ehkä vuosikymmeniä, semmoisena yhteisenä unelmana semmoinen ajatus, että voisimme jonkun tämmöisen näytelmän tänne tuoda, jonka Jarmo sitten ohjaisi, ja nyt tässä on tällä tavalla. Ja sitten Jukka Ritakorpi on tehnyt tähän näytelmään jo musiikkia. Kyllä, Jukka Ritakorpi on erittäin monitaitoinen musiikki-ihminen, meidän kanttorimme. Ja musiikki tässä näytelmässä on aivan ratkaisevassa tai hyvinkin tärkeässä osassa. Sitten Soilikki Vainio Mäki on meidän seurakuntamme hiedottaja, jonka tuotoksia on aika pitkälti myöskin tämä ohjelma, mikä tässä kirjeenä nyt on olemassa, tämä jokamiesnäytelmään liittyen. Mutta voisimmeko tehdä sillä tavalla, että antaisimme Harri Raittille nyt puheenvuoron. Sinä voisit vähän kertoa laajemminkin tämän näytelmän taustasta ja myöskin sitten tästä Turun näytelmästä, miten se siellä vastaanotettiin ja niin edelleen. Siinä oli vähän tuommoinen rohkea sana laajemminkin, mutta mä yritän kuitenkin suppeammin puhua, nimittäin mähän voisin tästä tietysti puhua seuraavan tunnin ihan katkeamatta. Mutta yritän nyt aika suppeasti kertoa, mistä on kysymys jokamiesnäytelmässä. Se on todella keskiajalta peräisin oleva näytelmä. Itse tarina on keskiaikaakin vanhempi. Voisi sanoa, että se on ikuinen. Sen juuria voidaan hakea ja niitä voidaan löytää. Puhutaan itämaisesta tarinasta ja niin poispäin. Mutta sen tarinan sisällössä on kysymys niin ikuisista ja yleisistä asioista, että aivan turha sen juuria eritellä. Niitä löytyy kaikkialta. Se on semmoinen ikuinen ihmiskunnan tarina. Euroopassa sen ensimmäinen muoto tunnetaan semmoisessa kokoelmassa, kertomuskokoelmassa. Barlaam and Josaphat on sen nimi. Ja se on hyvin keskiaikainen, on kirjoitettu papeille avuksi saarnojen valmistukseen. Siinä on tämmöisiä kertomuksia. Siinä on tarina hyvästä ystävästä, joka on tämän jokamiehen tarinan jonkunlainen alkujuuri tai semmoisena pidetty. Mutta sitten
1400-luvulla sitä on ruvettu painamaan Englannissa. Kaikkein vanhin teksti on luultavasti alankomaalainen Elker Lake, joka, niin se on teillä tässä sanottu tässä monisteessakin, tämä täytyykin ottaa se. Ja on luultavaa, että nämä englanninkieliset Everyman tekstit on tästä hollantilaisesta tai alankomaalaisesta tekstistä käännetty. Ei se varmaan ole, mutta hyvin luultavaa. Niitä on nämä tässä mainitut, olemassa olevat. Ja sitten suomalaisille tämä jokamiesperinne on tutuin saksalaisen kulttuurin kautta. Jedermann, joka myös Saksassa ihan keskiajalle menevä perinne. Mutta kun suomalaisille teatterista innostuneille ja siitä jotain tietäville mainitsee sanan jokamies, niin he automaattisesti yhdistävät sen vuonna 1911 julkaistuun Hugo von Hofmannsthalin Jedermannin, jonka jo vuonna 16 Hugo Jalkanen suomensi. Ja siitä tuli silloin viime vuosina, siis 1900-luvun alkuvuosikymmenten semmoista suomalaisten teatterien vakio-ohjelmistoa. Se oli hyvin, hyvin suosittu. Voi sanoa, että sitä esitettiin aina jossakin. Ja myöskin näyttelijöiden tämmöinen tietynlainen suoritus, kun sai esittää jokamiehestä jonkun roolin. Vanhat näyttelijät kertovat vielä, kuinka he osaavat ulkoa jotakin repliikkejä. He ovat esimerkiksi teatterikoulun pääsytutkinnossa esittäneet jokamiehestä. No tämä meidän käsikirjoituksemme, ja nyt tämä on tärkeä kohta, tämä ei ole mikään jokamiehen suomennos. Tämä on aivan uusi näytelmä, jossa on pohjana tämä vanha tradition mukainen jokamiehen tarina, mutta tässä on esimerkiksi henkilöt ovat aivan erilaiset, ei erilaiset sisällöltään, mutta eri nimiset, kaikki tämmöiset kuvannolliset hahmot, joita näissä perinteisesti käytettiin, on hävitetty. Tässä on vain Piru ja sitten tämä totuuden ääni, jonka en tiedä, miten ohjaaja tällaisen aikoo tehdä, mutta Ilkka Beckman Turun jokamiehessä teki siitä tämmöisen jumalahahmon, jumalan totuuteenhan se hahmo tietysti viittaa. Mä itse vähän vierastan jumalan esittämistä näytelmässä, mutta kyllä se siinä menee. Se on tämmöinen trubaduuri, joka kertoo totuuden, joka on tietyllä tavalla lahjomaton henkilö, joka siinä alkukohtauksessa, en tiedä otetaanko se siihen mukaan tämä esinäytös, niin lyö Pirun kanssa vetoa jokamiehen moraalisesta voimasta. No tämä on tämä lyhyesti tämä jokamiehen tausta. Ja sitten ehkä sanon vielä jonkun sanan näistä elementeistä, joita tässä käytetään. Yksi hyvin tärkeä ja tänne Raumalle tietysti erinomaisesti sopiva on kerjäläismunkit. Ja kerjäläismunkkien suhtautuminen maalliseen omaisuuteen, nimenomaan rikkauteen. Tästä melkein näkyy tuo fransiskaanimatsa. Näkyy se, ette näe, koitte siellä niin, ja luultavasti tämä kerjäläismunkki on tässä näytelmässä Raumalla fransiskaani. Se oli Turussa tietysti dominikaani, vaikka puvustaja pukikin sen fransiskaaniksi, mutta se on ihan toinen ongelma taas. Kerjäläismunkeista ja nimenomaan heidän saarnoistaan on tehty tutkimusta Suomessa. Jussi Hanska-niminen tutkija on ilmeisesti tällä alalla ihan maailman huippuja. Hän on Vatikaanin kirjastossa näitä kerjäläismunkkien muistiin merkittyjä saarnoja tutkinut ja saimme käyttää sitten näitä hänen tutkimuksiaan. Ja olemme tänne, tai minä olen sen osan kirjoittanut, niin
niin kirjoittanut yhden kerjäläismunkin saarna, joka on aika pitkä ja myöskin näyttelijälle aika vaativa. Se on suurin piirtein rekonstruoitu niin kuin kerjäläismunkit saarnasivat. He olivat hyvin ehdottomia. Meillähän on kuva heistä semmoisena lempeinä, jotka auttoivat ihmisiä ja niin poispäin. Se on myös totta, sitä he tekivät. Mutta heidän saarnansa, nimenomaan rikkaille suunnatut saarnat, olivat aivan arvottomia. Rikkailla ei ole mitään mahdollisuutta pelastua. Hänen on aivan selvästi luovuttava rikkaudestaan, jos hän haluaa taivaaseen. Rikas joutuu automaattisesti helvettiin. Tämä oli kerjäläismunkkien saarnan aivan lahjomaton sanoma. Ja niin se on tässäkin. Sitten toinen on tärkeä teema on tietysti keskiaikaisen ihmisen käsitys kuolemasta. Tässä on kuoleman tanssi, joka on tämmöinen vanha taidemuoto, voisi sanoa. Se on siis kuvataiteen muoto. Se maalattiin. Ensimmäinen on Pariisissa. Se on hävinnyt kyllä, mutta siitä on piirros säilynyt ollut. Ja voidaan olettaa, ainakin näin kun näytelmää tehdään, että näitä kuolemantansseja on myös esitetty, siis elävänä esityksenä. Koska niissä oli aivan selvät roolihahmot, jotka kaikki niissä piti olla. Ja se on ikään kuin semmoinen taidemuoto, joka tarjoutuu esitettäväksi teatterinomaisesti, tanssillisesti. Niin kuin tuottaja Turussa sanoi, että luette ensin ne näytelmät, sen jälkeen te panette kirjakannet kiinni ja rupeatte kirjoittamaan, ja niin me teimme. Että ei siis ole millään tavalla käännös mistään ulkomaalaisesta näytelmästä, vaan tämä on suomalaisiin oloihin tehty aivan uusi näytelmä, joka kertoo sen saman klassisen ihmisen tarinan. Joo, ensiksi mä haluan ohjaajana aloittaa kiitoksen jakamisella, nimittäin ystäväni Raimo, kun oli valittu kirkkoherraksi, hän tuli aika pian käymään kodissamme, kun mä olin onnitellut, niin seuraava lause mä jo osasin sanoa, että asiasi on joka mies, jolloin hän hämmästyi, että mistä mä sen tiesin. Mä tunsin sen sisällä, niin mä sanoin silloin vaimolle, kun sä olit soittanut Marjulle, että Raimo Vuoristo soitti, mä, että jaha, asia on joka mies. Ja minusta niin mä koen ihmisenä ja teatterin tekijänä tämän Harri Raitin ja Jarkko Lainen jokamiehen työstämisen ehkä urani kaikkein tärkeimpänä työnä. Ja haluan tässä yhteydessä myöskin sanoa, että 40 vuotta teatterityötä eikä suotta. Mä olen saanut voimaa ja siunausta elää näin pitkän aikaa. Yleensä tehden iloista viimeisin lapsi on nyt nähtävä Rentun ruusu, ja nyt sitä Rentun ruususta niin hypätään tähän todella upeeseen näytelmään, tämä jokamies. Ja sen ensimmäisen kerran, kun mä sen luin oikein vahvasti sisästään, niin se oli ensimmäinen näytelmä pitkän urani aikana, joka pisti mun itkemään kovasti. En tiedä kuinka paljon mä tulen yleisöä itkettämään, mutta mä olen kuitenkin pohjimmiltani sen verran herkkä ja hienosäätöinen jätkä, että mä haluan, että tämä puhuttelija, tämä on erittäin upeata, että Rauman seurakunta on antanut niin, Raimon kautta niin tämmöisen mahdollisuuden, että Pitsiviikolla on moni-ilmeistä teatteria, ja tämä on elämää ja elettyä elämää niin parhaimmista päästä. Ja tämä näyttelijäkunta tulee olemaan luonnollisesti paikallisia raumalaisia harrastajanäyttelijöitä. Siitä oli alussa keskustelu, että siihen otettaisiin joku nimi henkilö, mutta minusta harrastajakin on nimi. Ja mä taas olen niin kauan tehnyt harrastajanäyttelijöiden kanssa töitä, että mä arvostan ja luotan siihen. Alun perin meillä oli Raimon ajatuksena, että se olisi tuolla Kolminaisuuden kirkon rauniolla esitetty, missä se on esitetty ensimmäisen kerran mun tietääkseni raumalaisena versiona vuonna
1967, jolloin mä olin ollut itse vasta 8 vuotta mukana teatterissa. Mä olin tavallisen nuori, miten mä pääsin muuta kuin katsomaan vaan sen esityksen. Mua kiinnostaa tämä varsinkin tämä uusi jokamies. Mä muistan niin elävästi sen edellisen Hugo Jalkasen suomennoksen, ja se oli raskas ja pölyttynyt. Mutta tämä on kun musiikkia sanoiden korville. Ja mä uskon, että me tulen tämän 7 esityksen aikana niin saamaan jotakin semmoista, joka pitkän täällä puhututtaa. Ja se on erittäin hienoa, että tässä nyt ei lähdetäkään, niin kuin jo kävi ilmi, että Turussa se on mennyt, jos oli niin mahtavaa ja suurta ja niin poispäin. Rauma. Ja mä en koskaan teatterimiehenä lähdekään siitä, että nimenomaan matkiminen on minulle kamala sana. Se lähdetään meidän ehdolla ja meidän pohjalta työstämään sitten semmoinen raumanoloinen, kotikutoinen jokamies. Ja mä olen kuullut jo tämän musiikin, mitä Jukka Ritakorpi on tähän versioon tehnyt. Siitä tulee uskoakseni erittäin hieno juttu. Siinä on kaiken kaikkiaan näyttelijä, kuntakuoroineen, soittajinen, tanssijoineen, niin 30-40 välillä. Jos nyt sen verran Turkua lainatakseni, niin sielläkin se tehtiin yllättävän nopeasti sitten niin periaatteessa, mutta sehän on selväkin, kun siinä oli ammattilaiset ja muualta tulleita, niin se on talouskysymys. Mutta se, että onko riittävä aika, on, jos siihen oikealla tavalla paneudutaan ja otetaan heti alkumetreillä niin se asia vakavasti, en puhu nyt haudan vakavasti ja synkällä otsalla, vaan sitä, että siihen paneudutaan ja silloin kun ollaan sovittu, että kaikki osatekijät pitävät niistä kiinni. Se on minusta hienoa, että minulla on erittäin voimakas sympatia ollut aina Suomen Turkuun. Siihen liittyy montakin asiaa, mutta tämä, että ollaan nyt neuvoteltu, että me saamme mahdollisesti niin sieltä tämän puvuston lainaksi tänne näin, niin minusta on niin kuin taloudellisessa mielessä ja sitten taas näyttänyt visuaalisesti niin erittäin hieno juttu. Tämä käsikirjoitus tarjoaa todella hyvät lähtökohdat musiikitekemiseen. Se on todella hykerryttävän hauska. Kyllä nauroin makeasti monet kerran, kun luin sitä. Se sisältää hyvin paljon kontrasteja, niin kuin ihan kunnon draaman pitääkin. Ja siinä alussa esimerkiksi alkaa riehakkaalla juhlakohtauksella. Siinä orkesteri soittaa poloneesia ja väki yhtyy kohta juomalauluun. Se näytelmän piru Jeder Kaufmannin hyvän tuulinen varjo, se on todella hauska kaveri siinä tähän tapaan. Ja toisaalta siinä on sitten sitä äärimmäisen herkkiä kohtauksia. Esimerkiksi kehtolaulu, jonka Jeder Kaufmannin äiti laulaa pojalleen. Ja tähän tapaan tämä käsikirjoitus sisältää jo ihan toistakymmentä tämmöistä laulua, sololaulua edellä mainittujen lisäksi muun muassa laulu naisen tarpeista, laulu kullan voimasta, laulu jalomielisyydestä. Ja ne on todella hyviä runoja. Niihin on helppo siinä mielessä säveltää. Toisaalta sitten tämä on monipuolinen käsikirjoitus, että näiden yksilaulujen lisäksi siinä on useampi kuorokohtaus. Munkkien kuoro esimerkiksi laulaa
kaiken turhuudesta, vanitatum, vanitas. Ja jossain tämmöisessä jäljittelee sitten tämmöistä vanhaa gregorianista kirkkolaulua. Että muuten se musiikki tyyliltään edustaa melodista tavan omasta musiikkia. Ja sitten siinä on sitten näitä orkesterille sitten omia numeroitaan, tämmöisiä, jotka sitoo kohtauksia tähän tapaan. Ja tämä musiikin toteutus niin on hankittu näihin päärooleihin näyttelijöitä, jotka pystyy myös laulamaan. Sitten on munkkikuoro hankitaan siihen. Ja sitten soittajisto on 6 tai 7 miehinen. Siinä on lähinnä akustisia soittimia kontrabassosta kuiluun, viuluun, selloon siltä väliltä ja sitten kosketinsoitin. Eikö kai musiikista sitten tuota tässä vaiheessa enempää? Raumalla 24.7. Pyhän Ristin kirkon itäpäädyssä saa ensi iltaansa näytelmän nimeltä Joka mies. Seurassani on nyt näytelmän ohjaaja Jarmo Koski sekä Rauman seurakunnan kirkkoherra Raimo Vuoristo. Mitkä kaikki seikat vaikuttivat tähän, että tämä näytelmä tuli valituksi esityksen? No ihan siis välittömänä syynä oli se, että sitä nyt ei esitetä ensi kesänä Turussa. Ja Harri Raitis otti yhteyttä syksyllä sillä tavalla, että voisiko sitä esittää sitten täällä Raumalla. Ja hänellä oli jo siihen silloin erilaisia vinkkejä. Ja sen jälkeen sitten, kun itse katsoin, että totta kai voidaan siis näin syvä näytelmä esittää, niin otin Jarmo Koskeen yhteyttä. Tämä oli nämä syyt. Näytelmän esityspaikka on kirkon takana. Oliko paljon vaihtoehtoja? Esimerkiksi esityspaikka olisi jossain muualla ollut. No meillä oli aluksi ajatusta, että se olisi tuolla Pyhän Kolminaisuuden raunioilla, vanhan kirkon raunioilla, mutta sitten kun se päätyi sillä tavalla, että se on nimenomaan Rauman seurakunnan näytelmä ja siinä ei oikeastaan ole muita järjestäviä tahoja mukana, niin sitten myöskin tämä paikkakysymys ratkesi sillä tavalla, että se on tässä kirkon pihalla ja nyt kun sitä jälkeenpäin on pohdiskeltu, niin on huomattu se, että sehän on varsin erinomainen paikka, siis tämä vanha alue, mikä tässä on, sopii erittäin hyvin tämmöiselle näytelmälle. Entä katsomotilat varmaan tuottavat omat ongelmansa? Mistä katsomot kyseisellä näytelmällä? No Jarmo sen ehkä tietää vielä paremmin, mutta siinä on tarkoitus, että 300 hengen katsomo siihen sitten rakennettaisiin. En mä usko, että se kovin suuri ongelma on. Se on jo itsessään vähän tämä mäki sen kaltainen, että siinä se oikeastaan niin kuin loivasti nousee se katsomo, että se jo itsessäänkin olisi semmoinen katsomo. Mutta siihen tullaan rakentamaan sitten myöskin ihan katsomo-osia. Näytelmän ohjaaja Jarmo Koski, keskiaikaiset näytelmät eivät ole niitä helpoimpia töitä. Millä mielellä otat haasteen vastaan? Erittäin mielenkiinnolla. Se on hienoa tehdä välillä tämmöistäkin. Se on iso suuri haaste ja siihen on pitkällinen tekijänä hyvä välillä paneutua ja nyt on ollut ihan riittävästi aikaa siihen syventyä ja mä uskon, että se tulee olemaan ensi kesänä semmoinen, joka puhututtaa täällä Raumalla paljon. Näytelmä on täysin mittainen eli noin 2 tuntia pitkä. Kuinka paljon tässä on roolihenkilöitä ja mistä kaikkelta heitä on sitten hallittu tähän näytelmään? No Raumalta tulee pääosin kaikki. Sitten on muutama harrastajanäyttelijä tulee tästä Lappi-Eura-linjalta, mutta periaatteessa ne on raumalaisia harrastajanäyttelijöitä ja seurakunnan jäseniä. Kuinka monta roolihenkilöä näytelmässä on? No varsinaisia roolihenkilöitä on 10
mutta erinäköisissä rooleissa kuitenkin hyörii tuommoinen 15-20 ihmistä. Ja sitten kun tulee kuoro- ja tanssiryhmä niin, ja soittajat, niin se kokonaisvahvuus tulee olemaan 30-40 henkilöluokkaa. Tämä on melko musiikkipitoinen näytelmä. Tuliko se yllätyksenä, että seurakunta on valinnut musiikkipitoisen näytelmän? Ei päinvastoin, kyllä kirkkoon kuuluu musiikki. No sitten varmaan tämä puvustus tulee aiheuttamaan omat ongelmansa. Teidän, mitä tuossa äskettäin juttelimme, puvustus tulee ilmeisesti Turun kautta tänne Raumalle. Kyllä vaan, joo, ja se on nyt sitten niin kuin ohjaajan ongelma, kun tietää Turun jokamiehen puvuston, että minkä kokoinen näyttelijä pääsee rooliin, että siinä saattaa olla, että muutamat joutuu pienelle lahjoituskuurille, mutta se on lähinnä hänen pääsurunsa eikä minun. Milloin lukuharjoitukset on tarkoitus aloittaa? No ne alkaa nyt ihan lähiviikkoina. Se on nyt kysymys siitä, että tulevat henkilöt on kiinni muissa näytelmissä tällä hetkellä ja että tulee hiukan sitten semmoista rauhaa ja joutuaikaa, niin sitten ruvetaan tosi toimiin. Kuinka aktiivisesti kirkkoherra aikoo olla paikalla näytelmän harjoituksissa? No olen harjoituksissakin paikalla kyllä, mutta näytöksissä sitten ilman muuta olen. Mitä kerrottavaa teillä on katsojille, joilla on ennakkoluuloja tätä näytelmää kohtaan? Että se ei ole niin vakava ja raskas kuin mitä on ne vanhat jokamiehet ollut. Tämä sopii erittäin hyvin tämän päivän katsojalle ja kyllä siellä myöskin huumoria viljellään. Niin huumori tulee aina syvältä. Se viittaa jo lähteisiin, siis ihan noin etymologialtansa. Ja tietysti se on myöskin ajankohtainen. Siis rikkauksista ja muista mammonasta on kysymys tässä näytelmässä ja suhtautumisessa siihen. Kiitoksia paljon ja paljon onnea tulevaan näytelmään.